No miten se tämmöiselle syrjäytymisuhassa olevalle helsinkiläispojalle sitten niinku kerrot lyhyesti, että mistä tässä on kyse? Miten tämä fiksataan tämä tilanne ja mikä ylisäkkää on vikana? Me ongelmat syrjäytyneen helsinkiläispojan kohdalla ei välttämättä ole sellaisia, että niihin puututaan Euroopan parlamentissa. Niin, mutta sen pitää kuitenkin äänestää sinua. Pitäähän se sun saada hänet äänestämään. Se on sua. totta, mutta mä en voi myöskään olla epärehellinen sen jutun suhteen niin, että mä lupaisin jotain semmoista, mihin mä en pysty siihen vaikuttaa.